Tervetuloa tämän illan luennolle. Tänään meillä on aiheena liikkuen hyvää sydämelle. Miten se onnistuu? Ja mä oon Annu Kalapappila. Mä työskentelen Sydänliitossa liikunta-asiantuntijana. Olen toinen tämän illan luennoitsijoista, mutta mukavasti mulla on kaveri, eli Merike. Ja jos sä, Merike, kerrot muutamalla sanalla itsestäsi kuulijoille. Joo, hei vaan kaikille. Mun nimi on Merike Kujanen ja työskentelen Varsinais-Suomen sydänpiirissä ja myös kovasti näissä liikunta-asioissa mukana meidän sydänpiirin alueen toiminnassa. Kiva olla tänään mukana teidän kanssa puhumassa liikunnasta. No niin, eli tosiaan liikkuen hyvää sydämelle. Miten se mahtaa onnistua? Tänään vietetään semmoinen noin 3 varttia liikunnan parissa ja sydänterveyden parissa. Tiesitkö, että säännöllinen liikunta on hyvä mahdollisuus huolehtia sun terveydestä, sun kunnosta ja sun toimintakyvystä? Ja se on hyvä tapa huolehtia myös oman sydämen terveydestä. Ja se on tänään se meidän painopiste. Ja tiesitkö, että liikuntakipinä voi tarttua sinuun milloin vaan? Eikä liikunnan aloittaminen ole koskaan liian myöhäistä. Ja liikunta sopii varmasti sinullekin, kun itse valitset mitä, missä ja milloin. Saat olla aivan avainhenkilönä siinä miettimään, että miten se liikunta olisi osana sun elämää. Jos me mietitään sydämen terveyttä, niin on paljon syitä, miksi kannattaa liikkua. Liikunta parantaa sydämen pumppaustehoa ja sillä lailla samalla sitten parantaa rasituksen sietokykyä. Liikunta vahvistaa sydänlihasta. Se kehittää sydän- ja verenkiertoelimistön kuntoa sekä lisää veren hyvää HDL-kolesterolipitoisuutta sekä vähentää niin sanottua pahaa LDL-kolesterolipitoisuutta. Ja myöskin se säännöllinen liikunta vähentää triglyceriidipitoisuutta, eli nämä kaikki 3 on näitä verenrasva-arvotekijöitä. Samoin säännöllinen liikunta auttaa ja alentaa lepoverenpainetta. Ja joskus on kuullutkin sellaisia tilanteita, että lääkäri on miettinyt potilaan kanssa, että olisiko tässä nyt sellainen tilanne, että täytyisi ottaa verenpainelääkitys käyttöön, mutta sitten on kuitenkin keskustelu mennyt siihen, että entäs jos otetaan se kokeilu, että vaikuttaisiko se liikunta siihen verenpaineeseen niin, että sitä lääkettä ei tarvittaisikaan. Ja monta kertaa on käynyt onnellisesti niin, että kun on innostunut siitä liikunnasta ja liikuntaan säännöllistä, niin verenpainelääkettä ei ole tarvinnut aloittaa. Tai jopa niin, että lääkärin kanssa on yhdessä mietitty, että se on voitu jättää pois, jos liikunnan lisäämisellä ja liikkumisella verenpainearvot on pysyy hyvissä lukemissa. Ja samoin säännöllinen liikunta auttaa painonhallinnassa. Tietenkin siinä on ravitsemustekijät hyvin tärkeitä, mutta niin on myös liikunta. Ja säännöllinen liikunta lisää elimistön insuliiniherkkyyttä, mikä parantaa veren sokeritasapainoa. Kehittää lihasvoimaa. Ja moni meistä varmasti voi allekirjoittaa sen, että se tekee hyvää ja se virkistää mieltä. Ja kaiken kaikkiaan, jos nämä summaa, niin parantaa varmaan meidän kaikkien vähän elämänlaatua ja arjessa jaksamista ja sitä sydämen hyvinvointia ja sydämen terveyttä ja ennaltaehkäisee monia sydänsairauksia. No miten paljon sit pitäisi liikkua, että me saataisiin näitä hyviä vaikutuksia aikaiseksi? Nyt ei kannata pelästyä, kun meillä Suomessa on tämmöinen liikkumissuositus, tämmöinen pyramidi, jossa on monta kerrosta. Me käydään niitä Meriken kanssa tänään nyt yhdessä vähän läpi. Mutta kun tämä liikkumissuositus on käyty läpi, niin sitten tartutaan kiireen vilkkaan siihen, että mitä tämä tarkoittaa käytännössä. Ja miten me niin kuin onnistutaan lisäämään itse kukin sitä liikkumista ja saadaan pidettyä meidän niin kuin fiilis mukavana ja mieli hyvänä. Ja eikä syyllistetä itseämme, niin käydään niihin sitten tuossa loppupuolella tarkkaan läpi semmoisia ajatuksia. Mutta nyt tämä suositus. Eli näette tosiaan, että tässä on tämmöinen pyramidi, jossa on punaisessa kerroksessa taukoja paikallaan olo. Siitä oikeastaan se liikunnan lisääminen lähteekin liikkeellä. Eli hyvinkin pienistä
tauoista paikalla oloon. Nämä tauot aktivoivat meidän lihaksia, vähentää meidän koko kehon kuormittumista ja lisää tuki- ja liikuntaelimistön hyvinvointia. Ja niin kuin siinä pyramidin oikeassa reunassa näkee, että aina kun voi, eli aina kun mahdollista, että on pieni mahdollisuus tauottaa paikallaoloa, se kannattaa käyttää hyväksi. No Merike, mitä sä ajattelet? Nyt meillä on silmissä tämmöinen kuva, että tauko ja paikallaolo on monenmoista erilaista arjen tilannetta. Mitä ajatuksia sulla herää tästä kuvasta? Joo, kiitos Annukka. Herää ennen kaikkea se, että hyvin pienestä voi aloittaa ja miettiä, että mikä se voisi olla niin kuin omalla kohdalla. Eli pienet liikkeet, mitä tässä ihan istuessakin voi periaatteessa tehdä, hartion pyörityksiä, käden nostoja, venytyksiä, niitä voi olla työpäivän aikana tai arkiaskareiden lomassa. Nyt jos puhutaan välillä puhelimessa, niin voitaisiin nousta seisomaan ja lähteä vähän liikkeelle, ottaa askelia siinä. Niin pientä kevyttä liikettä, joka tuo kuitenkin sitä vireyttä ja keskeyttää sitä pitkään olevaa istumista. Se voi olla myös, että nostaa jalat ylös penkille tai ottaa koiran syliin tai ottaa muutaman askeleen hakemaan kahvia. Eli semmoista taukoa siihen istumiseen ja paikallaoloon. Miten sä Annukka koet, että miten sä pystyt tauottaa parhaiten sun esimerkiksi työpäiviä? No toi on musta aika näppärä ja aika hyvä idea on se, että kun puhelin soi, niin silloin nousee ylös tuolista ja puhuu sen puhelun seisten. Koska mä oon huomannut, että sitä ei ehkä jää siihen seisomaan, vaan sitä vähän niin kuin tepastelee siinä omassa huoneessaan. Eli sitä pientä askellusta ja pientä liikkumista huomaamatta. Ja sitten kun se puhelu loppui, niin voisi jäädä kyllä seistenkin tekemään töitä, mutta helposti sitä sitten taas palaa siihen paikallaoloon. Mutta se on musta tosi näppärä. Pieni juttu ja siihen nopeasti niin kuin tottuu, että kun pirinä soi niin ylös. Mä ehkä valkkaan sen näistä vinkkeistä. No niin, sitten kun mennään eteenpäin tässä liikkumissuosituksessa, niin mennään keltaiseen palkkiin. Kevyttä liikuskelua mahdollisimman usein. Tämä tarkoittaa kaikki ihan arkisia kotiaskareita, kauppareissuja, muita ihan arkisia puuhia, mitä nyt kotona nyt itse kullakin meillä sattuu olemaan. Ja mikä minusta on hirmu lohdullista, että veren sokeri- ja rasva-arvot parantuvat, nivelet vetreytyvät, verenkierto vilkastuu ja mieli virkistyy jopa muutaman minuutin pätkillä. Eli vaikka olisi 2 minuuttia, 3 minuuttia, niin se on jo hyödyksi meille ja meidän sydämelle. No mihin sä tartut, Merike, tässä kuvassa? Mikä näistä kevyistä liikuskelusta houkuttaisi sinua, tai mitä ajatuksia sinun herää tässä? Joo. Minua Annukka houkuttelee nimenomaan ulos lähteminen, luonnossa liikkuminen, ja siihen voi hyvin yhdistää yhdessäolon just perheen jäsenten kanssa, lasten kanssa, lemmikkien kanssa. Usein se on silloin vähän semmoista kevyempää, ei niinkään hikiliikuntaa, vaan mennään niin kuin ulos, ihmetellään luontoa, ympäristöä, kuunnellaan, aistetaan. Siinä tulee paljon hyvinvointivaikutuksia samalla. Sitten kyllä välillä tosiaan jotkut pelit ja leikit vie vähän mennessään. Ja siinä on kuitenkin sitten fyysinen aktiivisuustaso vähän korkeammalla tasolla kuin ihan istumisessa. Ehkä noita pihatöitäkin tulee varsinkin tällainen kevään aikaan tehtyä. Miten Annukka, mikä sua näistä niin kuin houkuttaa tai mikä sopii sun arkeen? Joo, kyllä on hei noi pihatyöt. Niin kuin sä sanoit, että niitä onneksi ei ole meidän pihassa niin paljon, mutta sen verran, että tulee tosiaan tätä kevyttä liikuskelua. Ja sitten mä oon jotenkin niin sillä iloinen, kun Suomessahan on paljon koiria ja valitettavasti meillä ei enää koiraa, mutta silloin kun oli, niin koirahan on ihan mielettömän hyvä liikuttaja. Ja pienikin koira, koska sitä kauttahan tulee tätä kevyttä liikuskelua, että ei tarvitse olla iso koira. Että kyllä tässä on niin kuin monta vaihtoehtoa ja itse asiassa kaikki teitä kuulijoita kannustaisinkin miettimään, että mikä niin kuin sun omassa elämässä olisi sellainen asia tai tekeminen, joka olisi tämmöistä kevyttä liikuskelua. Tai voisit sä jotenkin sitä ehkä lisätäkin. Sun saattaa sitä ollakin vaikka kuinka paljon, mutta
jos ei ole, niin mietipä ihan sitä omaa elämääsi, omia arkipäiviä ja viikonloppuja, että mihin ehkä näitä minuutteja löytyisi lisää. No nyt me ollaan jo kohta pyramidihuipulla, ei ihan vielä, mutta lähellä, eli tuolla vihreässä osassa. Näette, että siellä on kahden väristä vihreätä. On vähän tummempaa vihreätä ja on vähän vaaleampaa vihreätä. Ja siellä lukee sanat rasittavaa liikkumista tai reipasta liikkumista. Reipas liikkuminen on ehkä semmoista liikuntaa, että jos sä ajattelet, että sä lähdet kävelemään vaikka reippaasti, niin se tuntemus, mikä sulla on reippaan kävelyn aikana, sen voi siirtää muihinkin liikuntamuotoihin, mutta se tuntemus. Ja rasittava on sitten selkeästi rasittavampaa. Se voi olla juoksua, hölkkää, vauhdikkaita pallopelejä. Eli nyt enemmänkin tämmöistä niin kuin kestävyysliikuntaa, missä vauhti on vähän napakampi. Ja nyt on aivan sinusta itsestäsi kiinni, että tämä vihreä palkki, muodostuuko se sulla rasittavasta liikunnasta vai reippaasta liikunnasta. Mistä sä tykkäät ja mikä tuntuu, että on sulle semmoinen hyvä vauhti. Mutta taas kerran tuntuu jotenkin mahtavan lohdulliselta se, että kaikki sydämen sykettä nopeuttava liikkuminen kelpaa, eli lasketaan mukaan. Ja niin kuin näette, että tässä vihreän kerroksen oikeassa reunassa lukee sitä reipasta liikkumista 2,5 tuntia viikossa. Mutta jos sä oot semmoinen, että sä tykkäätkin rasittavasta kovasta menosta ja vauhdikkaasta liikkumisesta, niin tunti 15 viikossa riittää. Eli vauhdikkaalla liikunnalla saa lyhyemmässä ajassa ja samat terveysvaikutukset kuin reippaalla liikunnalla sitten taas vähän pidemmässä ajassa. Mutta ei meidän tarvitse niin tarkkaan miettiä, että onko rasittavaa vai reipasta, kun se on sitä, mistä sinä pidät. Ja näissä kestävyysliikuntamuodoiksi sopii siis kaikki maailman liikuntalajit ja liikuntamuodot. Tähän ollaan vähän Merikän kanssa listattu kävelyä, golfia, luontoliikunta, josta moni tykkää tänä päivänä kovasti, kuntopyöräilyä, uintia, hiihtoa, sauvakävelyä. Näitä on vaikka hurumykky, taas ratkaisee se oma mieltymys. Mutta vaikka äsken sanoin, että tämä liikunnan määrä, mikä olisi hyvä kerätä pikkuhiljaa kasaan, myös tätä vihreätä osiota, niin mielellään päivittäin, mutta vähintään 3 kertaa viikossa. Eli nyt sä voit taas miettiä vähän sun omaa elämää, että jos sä ajattelet, että tuleeko sulle 3 kertaa viikossa reipasta liikkumista? Tuleeko sulle 4 kertaa, tuleeko sulle 5, tuleeko 2, tuleeko 1? Mutta että 3 kertaa viikossa, jos liikkusit tällainen, niin kuin tämä vihreä osa sanoo, niin tiedät, että varmasti saat hyviä vaikutuksia. Niin koko sun terveydelle, mutta myös tietenkin sun sydämen terveydelle, joka on tänään se meidän painopiste. No niin, seuraavat kuvat, Merike. Siellä on jos jonkinnäköistä menemistä. Mitä sä ajattelet näistä? Joo, täällä on itsellekin hyvinkin semmoisia mieluisia sekä reippaan että sitten vähän rasittavammankin liikunnan muotoja. Ja tässäkin tosiaan, niin kuin Annukka äsken esittelikin tuossa diassa, niin tässäkin on ihan taivas rajana, eli lajeja löytyy kyllä paljon, mutta sen täytyy löytää ne itselleen sopivat ja tämän hetkeen sopivat. Ne voivat myös aika paljon vaihdella, että mitä reippaan tai rasittavan liikunnan muotoja niin tietyssä tilanteessa pystyy ja haluaa tässä hetkessä tehdä. Mutta jotkut ovat kovastikin ryhmäliikkuja, niin kuin tuossakin kuvassa näkyy, niin se, että siellä on ohjaaja paikalla ja saa lihaksiin liikettä ja sykkeen nousemaan, niin se motivoi osaa. Ja toiset voivat yhdistää esimerkiksi kävelylenkkiin vähän porraskävelyä, jolloin se syke sitten jo lähtee nousemaan. Ja portaissakin voi tehdä aika monipuolisesti erilaisia harjoitteita ja mennä sinne rasittavan liikunnan puolelle. Ja sitten täällä oikeassa sitten on esimerkkinä erilaisia pallolulajeja. Ne on kyllä ollut aina omaakin sydäntä lähellä ja niitäkin on sitten muotoja vähän vaihdellut sen mukaan, miten nivelet kestää ja mihin riittää aikaa niin kuin muiden kiireiden osalta. Mutta mites Annukka, onko esimerkiksi joku palloilulaji, joka olisi jollain tavalla vienyt sun huomion tällä hetkellä? No miten sä saatoitkin kysyä just palloilulajista, koska mä oon just semmoinen palloilija. Eli mä
tykkään pelata ja oikeastaan koko ikäni pelannut tennistä ja nyt viimeiset 2 ja 3 vuotta ehkä niin hurahtanut tähän padeliin, että jos joku teistä on myös tämmöinen, että tykkää pallopeleistä ja jos ette ole vielä kokeillut sitä padelia, niin se on superhauskaa, menkää kokeilemaan ja sitten jos tuntuu, että ei tämä mun juttu, niin sitten se ei ole sun juttu, sitten on paljon muita vaihtoehtoja. Ja tästä kuvasta mulle tuli vielä mieleen, kun tuossa on nämä portaat. Niin on kyllä hienoa, koska niin moneen kuntaan on rakennettu nämä kuntoportaat. Ja niissähän voi edetä totta kai rauhassa ja hitaasti, tai voi mennä räväkästi eteenpäin, eikä sitä räväkkyydessä ole mitään rajaa, voi vaikka joka toiselle askelmalle astua. Voi juostakin ne. Et voi itse säätää hirveän hyvin sitä porrasliikunnan niin kuin tehoa, tai voi käyttää portaita myös mieskuntaharjoittelussa. Että jos et tiedä vielä, niin otapa vaikka oman kunnan verkkosivulta katot tai hakukoneiden kautta Googlesta katon, että onko siellä sun paikkakunnalla nämä kuntoportaat ja lähdet tutustumaan tai jonkun kaverin mukaan lähdet tutustumaan, että minkälaista se on. Se on yllättävän mukavaa ja tehokasta. Kannattaa kokeilla. No nyt me päästiin sinne suosituksen huipulle, tuonne turkoosiin osaan. Siellä lukee lihaskuntoa ja liikehallintaa 2 kertaa viikossa. Nyt teistä joku saattaa ajatella, että aijaa, pitäisikö mennä 2 kertaa viikossa kuntosalille. Et ei, kuntosali on mun juttu. Mut eipä tarvii välttämättä mennä, vaan idea on se, että sä kuormitat sun elimistössä että suurimpia lihasryhmiä. Eli jos ajatellaan karkeasti, niin ajatellaan kädet ja jalat ja vatsa, selkä. Pakarat, siinä tuli jo 5 isoa lihasryhmää. Ihan sama, mitä sä teet. Ootko siellä kuntosalilla vai oot sä kotona punttien kanssa tai oot sä jossain harrastuksessa, jossa sä tunnet, että nämä lihasryhmät väsyy. Eli silloin, kun lihas väsyy, ja siis se väsyy sen 2 kertaa viikossa, tai ehkä mielellään jopa 3 kertaa viikossa, niin sä tiedät, että sun lihasvoima kasvaa. Ja tässäkin on semmoinen lohdullinen tilanne, että jos jostain syystä se lihasvoima on päässyt heikentymään ja tuntuu, että lihaskunto ei ole niin hyvä, niin sitä nopeammin sä huomaat ne muutokset siinä lihaskunnossa harjoittelun edetessä, kun jos sulla olisi jo hyvä lihaskunto ja sä semmoista hienosäätöä sinne, että vielä paremmaksi ja vielä paremmaksi. Jotenkin musta tuntuu, että se on lohdullista, että matalammasta lähtötasosta niin nopeammin huomaa muutoksen. Ja todella äsken sanoin, että kuntosali on yksi paikka, mutta moni ei siitä ehkä niin välitäkään, mutta just nuo portaat on loistavat, raskaat pihatyöt, tai sitten tämmöinen ryhmäliikunta, eli ohjattu liikuntaryhmä, pallopelit, mitä vaan, missä tunnet, että lihakset väsyy. Ja samoin tässä turkoosissa osassa on se haasta tasapainoa. Ei tarvitse mitenkään erityisesti tehdä tasapainoharjoitteita, voi niitäkin tehdä, mutta että hirmu monessa liikuntalajissa ja liikuntamuodossa niin tulee sitä tasapainoa treenattua. Mutta ehkä se, että sulla on se tunne, että sä huomaat, että sä vähän haastat itse siinä, että kaikki on niin helppoa, vaan että sä joudut vähän niin kuin tasapainoilemaan ja sä huomaat, että sä tunnistat sen, niin silloin sä treenaat ja vahvistat sun tasapainoa. No nyt onkin Merike monta kuvaa. Siellä on lasta ja aikuista ja mitä kaikkea tässä tapahtuu? Kerropa nyt meille. Joo, kuvissa tapahtuu paljon ja se taas viestittää tosiaan siitä, että muotoja on monia, missä tasapainoa, liikehallintaa ja lihaskuntoa voi harjoittaa. Ja niin kuin Annukka tuossa äsken sanoi, niin se on semmoinen monimuotoista, että paras liike on oikeastaan semmoinen, mikä näitä kaikkia 3 jollain tavalla harjoittaa. Ja tuossa taas on luontokuva tuolla alareunassa, niin luonnossahan polulla liikkuessa, niin se tasapaino harjaantuu vähän niin kuin huomaamatta, kun askel pituudet on isommat ja joutuu sitä kehoa hallitsemaan. Mutta sitten ei ole niin harvinainen näky ehkä enää, että myös siellä metsässä tai luonnossa tai ulkona niin tekisi jotain lihasvoimaa tai liikkuvuutta harjoittavaa liikkeitä. Eli justiinsa siihen kävelylenkiin voisi yhdistää tämmöiset esimerkiksi puupunnerrukset. Ja sitten osa kyllä tykkää nimenomaan semmoisesta tietystä liikuntapaikasta, eli sydänyhdistyksilläkin on omia kuntosalivuoroja, missä voi joko omatoimisesti tai sitten ohjatusti käydä harjoittamassa lihasvoimaa.
Tuolla yläkulmassa sitten näkyy, kun lapsi ja isä leikkivät keskenään ja samalla tekevät temppuja, mitkä nyt tietysti sitten vahvistaa kehon hallintaa, tasapainoa ja myös varmasti lihaksissa tuntuu ainakin tuolla isällä. Ja eli tässäkin tosiaan valitse se, mikä itselle sopii niin kuin tähän hetkeen. Ja ehkä korostaisin vielä tässä sen, että se säännöllisyys on kyllä sitten semmoinen yksi kulmakivi niin, että alkaa huomaamaan tosiaan sitä vaikutusta. Ja se on kyllä tosi motivoivaa, kun huomaa, että esimerkiksi ihan ylösnousu tuolilta jotenkin helpottuu tai tuntee, että keho on jollain tavalla niin kuin vireämpi senkin ansiosta, että on taas lihasvoimaa lisää. Miten Sannukka, miten tämmöinen lihasvoima tai liikehallintaharjoittelu, niin miten se näkyy sinulle? No, mä kyllä tartun nyt tuohon luonnossa liikkumiseen, koska musta se on ihan niin kuin joku metsä, se on kuin kuntosali, että kannustan niin kuin kaikkia teitä kuulijoitakin, että kun ensi kerran kun menet lähelle jotain puuta tai vaikka kävelet ohi, niin kokeilepa niin, että kädet siihen puun rungolle ja astut vähän kauemmaksi jalolla siitä puun vierestä ja punnerrat, niin varmaan tuntuu käsissä se liike. Ja toinen, mikä on niin kuin kans musta hirveän kiva ja helppo, jos siellä on joku kivi, niin istahat siihen kivelle, vähän isompi kivi, ei ihan pieni kivi, vähän isompi kivi, istahat kivelle, nouset ylös, istahat uudestaan ja nouset saman tien ylös. Ja sitten voit tehdä vielä niin, että istahat niin kuin melkein, mutta just kun olisi pakarat koskis kiveen, niin nousitkin ylös. Ja teet näitä muutaman kerran, niin ei kukaan meistä voi sanoa, että ei tunnu reisissä ja pakaroissa. Aika näppäriä ja kaikki ikäiset on helppo tehdä, kiva tehdä. Ja sitten, niin kuin just se merkki sanoi, että sitten kun siellä jatkaa sitä tallustamista, niin siellä on ojia ja kiviä ja kantoja ja käpyjä ja ihan mahtavaa niin kuin liikehallintaa ja lihashuoltoa voi sitten siellä vähän ohi menneen, kun samalla kun katselee, mitäs lintuja täällä nyt on ja mitä kaikkea luonto herää, niin kuin kaupan päälle tällaisia sitten. No niin, ja mehän luvattiin teille käytännön vinkkejä liikunnan lisäämiseksi. Ja nyt tämä lista, mikä me ollaan tähän kerätty, niin näistä ollaan aika paljon jo puhuttu. Eli lista on loputon. Ja niin kuin tuossa ihan alussa sanottiin, että kun sä saat itse päättää, että mitä, missä ja milloin, mutta tämä mitä tässä kohtaa, niin silloin on niin kuin hyvä todennäköisyys, että kun valitset itse kivan liikuntamuodon, niin siitä tulee säännöllistä. Ja se, että vielä se, että meet rohkeasti kokeilemaan ja mietit erilaisia hetkiä ja tapoja ja ihan vaan nätisti sanot itsellesi, että tämä ei ole mun juttu ja kokeilet ehkä seuraavaa. Ja jos sekä jos on juttu, niin ei se mitään, tämä lista on pitkä. Sitten sä löydät niitä, mistä sä tykkäät, mistä tavoista liikkua. No, jos on sillä lailla, että sä tunnet nyt mielessäsi ajatuksessasi, että hups, mun liikunta on ehkä jäänyt vähän vähälle, niin miten tähän nyt sitten suhtautua? Aikamoinen pyramidi oli, mitä äsken käytiin läpi. Ja nyt voi tuntua vähän, että mites mä nyt tekisin ja tuleekohan tästä mitään. Niin nyt mä toivon, että mä voisin antaa sulle hyviä vinkkejä ja semmoisia ajatuksia, joilla sä pääset ihan varmasti eteenpäin. Eli jos sä koet niin, että sun kunto on nyt päässyt vähän huonoksi, sä et ole viime aikoina syystä tai toisesta oikein ollut aktiivinen liikunnan suhteen, mikä on hirveän inhimillistä, niin aloita maltilla. Älä ollenkaan mieti, että sun pitäisi koko pyramidi haukata saman tien, että sä tauotat paikallaoloa ja sä heti keksit miljoona tapaa, miten sä vähän liikuskelet ja sitä vihreätä reipasta tai rasittavaa, niin sä sinnekin löydät heti ratkaisut. Älä turhaan niin isosti aloita. Aloita paljon rauhallisemmin ja maltillisemmin. Ja mieti sun ikiomaa elämää ja aloita ne liikkumisen lisääminen niin kuin helpoista syyvistä hetkistä. Ei väiväkisin semmoisiin ahtaisiin aikataulullisiin hetkiin tai jotenkin vaikeisiin, mistä tarvii paljon etukäteisvalmistelua, vaan se, mikä kuulostaisi sulle helpolta ja sujuvalta. Tartu niihin. Ja valitse itselle sopivat ajankohdat liikkumiseen. Oletko semmoinen aamuvirkku, joka ehkä aamulla sulla olisi aikaa vähän liikkua, tai oletko sitten semmoinen, että sä tykkäät illalla liikkua, tai jonain päivän aamu, jonain päivän illalla. Et ihan hetkeksi toivon, että pysähdyt sitä miettimään. Ja sitten valitse itselle mieluisat tavat liikkua.
jos mullekin joku sanoisi, että mun pitää nyt tehdä sitä tai tätä tai tota, niin ehkä mä kiltisti tottelisin viikon verran, mutta siihen se sitten jäisi, koska kyllä mä itse valitsen. Ja sekin, mikä on tosi lohdullista, että tämän päivittäisen liikkumisen voi koota useammasta lyhyestä hetkestä. Me puhuttiinkin tuossa alkuluonnossa, että minuutitkin lasketaan. Joskus muinoin oli käsitys, että minuutista ei ole mihinkään, mutta onneksi on tieteellinen näyttökin jo nyt vakuuttaa sitä, että minuutitkin lasketaan. Ja vaikka siellä vihreässä palkissa oli, että 2,5 tuntia viikossa, eli jos vaikka arkipäivälle jakaa, niin se on 1,5 tuntia päivässä, sekin voi olla aika iso tavoite osalle meistä, niin mä ajattelin, että se voi olla ehkä jonkun aikataulun tavoite, ehkä ei heti, että sä voit miettiä, että saisitko ehkä 1 tunnin tai 10 minuuttia, iloitsit siitä, kun se onnistuu, ja sitten pikkuhiljaa lisäät sun omalla tahdilla se, että milloin saat tavoitteeksi 30 minuuttia päivässä. Koska ajatus ei ole se, että sä jaksat tsempata vaikka 1 tai 2 kuukautta, kun se olisi kaikkein parasta, että sä niinku löytäisit sitä hyvää oloa ja hyvää fiilistä ja hyviä tapoja ja hetkiä liikkuu, niin sitten tulisi vähän niin kuin elämäntapa. Ja siksi on turha kiirehtiä, koska ne on liian myöhäistä. Ja aika moni panostaa tähän arkiliikuntaan. Eli ne itse sanoo, että ei mulla mitään varsinaista liikuntaharrastusta, mä nyt teen sitä tätä touhua tässä arjessa. Ja oikein hyvä niin. Mutta sitten tämä liikuntaharrastussanakin, että moni ajattelee, että se tarkoittaa sitä, että sä menet johonkin ohjattuun ryhmään tai että sulla olisi niinku oikein tämmöinen, että tiistaina kello 18.19. Silloin sä oot jossain paikassa, jossa kaikki liikkuu yhdessä. Mutta voi liikuntaharrastus olla sekin, että sä pyöräilet osan, tai pyöräilet töihin, kävelet osan työmatkasta, kävelet harrastukseen, pyöräilet harrastukseen. Pääasia on ne, että sulla tulee niitä askelia otettua, niitä minuuttia kerättyä. Tässä liikunnassa, niin kuin monessa muussa asiassa, niin mieli ja ajatukset on hurjan tärkeät. Eli toivon, että oivallat, että kaikki liikkuminen on hyvästä. Ja se, että sä huomaat ne liikuntaminuutit ja askelit, jotka sä olet kerännyt kasaan tai ottanut, älä mieti niitä, mitkä on jäänyt ottamatta. Mieti sitä hyvän kautta ja sen onnistumisen kautta. Ja hyödynnä pienetkin liikkumishetket. Ja pistää mieleen, niin oman mieleen, se riittää. Ja äsken tuossa sanoinkin, että jos asetat itsellesi liikuntatavoitteen, tee maltillinen, maltillinen. Ja tee konkreettinen. Et se, että mä ajattelen, että mä lisään liikuntaa, niin se on aika semmoinen vähän abstrakti, että mietit ihan, että tiistaisin, kun mulla on se kuoroharjoitukset, niin mä voin sinne kävellä edestakas vaikka. Näin konkreettinen. Ja jos joku liikuntakerta jää väliin, älä välitä, kohta tulee uusi tilaisuus. Se on ihan elämää, että meiltä kaikilta jää joskus liikkuminen väliin, syystä tai toisesta. Hyvä olla armelias itseään kohtaan. Ja sitten mikä on kiva, kun sä oot liikkunut, niin huomaa se hyvä olo. Ja sitten se oikeastaan se tyytyväisyyden tunne, että tulipa lähettyä. Enpä jättänyt väliin, vaikka olisi joku kiva leffakin tullut telkkarista vaikka, mutta lähin kuitenkin. Niin voi taata sitten tyytyväinen olla sen jälkeen. Se on aika mukava tunne, kun sen huomaa. Mutta merike sitten, me tiedetään, että äsken puhuttiin vähän semmoisille ihmisille meistä, joilla liikunta jäänyt vähän vähemmälle. Mutta osa kuulijoista varmaan on niinku kovinkin aktiivisia liikkuja, niin minkälaista viestiä me sitten ja heille haluttaisiin tässä sydämen terveyteen liittyen sanoa. Joo, on kyllä tärkeää muistaa myös niitä, joille se liikunta on jo säännöllinen osa arkea ja ehkä on ollut liikkuja koko elämänsä ajan. Eli me halutaan sanoa, että tärkein viesti on se, että jos jo liikut aktiivisesti, niin anna mennä vaan. Eli voi olla ylpeä itsestään ja myös ehkä ymmärtää sen, että tekee sydämen kannalta oikein tärkeän teon, eli liikunnalla on kyllä todella paljon vaikutusta sydän terveyteen, niin kuin tässäkin ollaan jo käyty läpi. On hyvä muistaa, että liikuntaa voi tehdä hyvinkin monipuolisesti, ja oikeastaan se liikunnan monipuolisuus tuo sitten niitä laajoja terveyshyötyjä vielä
tarkemmin esille. Eli on hyvä, että on sitä reipasta liikkumista, mutta myös sitä pientä kevyttä liikuskelua ja lihasvoimaa kuormittavaa ja sitten semmoista, missä syke lähtee nousuun, eli mahdollisimman monipuolista. Ja sitten ehdottomasti se armollisuus itseään kohtaan täytyy olla mukana myös paljon liikkuvilla, eli ettei me lähdetä liian kriittiseksi tai liikaa itseään niin kuin tuomitsemaan, jos liikunta välillä on poissa esimerkiksi jonkun sairastumisen myötä, niin se on ihan normaalia, täytyy olla armollinen. Ja tähän liittyy hyvin myös se, että joustavuus on oikeastaan aika paras kaveri siinä liikkumisessa, eli ymmärretään se, että vaikka jäisi jostain syystä liikunta vähälle, niin meillä on aina uusia mahdollisuuksia kyllä siihen liikkumiselle, eli ollaan joustavia, että välillä se arki koostuu muustakin kuin liikkumisesta. Tärkeää on aina kuunnella niitä oman kehon viestejä, eli liikunnan täytyy tuntuu hyvältä liikkumisen aikana ja myös sen jälkeen. Eli elimistö tarvii myös sitä lepoa. Jos me ollaan kovasti liikuttu tai rasitettu, niin yleensä sen huomaa kyllä kehossa ihan monipuolisesti. Ja sitten seuraava päivä voisi olla selkeästi sitten semmoinen rauhallisempi päivä. Eli sitä lepoa ja hyvää unta me kaikki tarvitaan. On myös tosi tärkeää, että me ajoitetaan sitä liikkumista sen mukaan, mikä meidän vireystila on. Ja joillekin meistä niin kyllä vaikuttaa enemmän se, että jos liikutaan illalla, niin se voi vaikeuttaa nukahtamista ja vaikuttaa jopa unen laatuun. Eli katso se liikkumisen ajankohta niin, että oma vireystaso on hyvä ja jos se vaikuttaa uneen, niin vältä sitten ihan, niin kuin, ihan illalla liikkumista myöhään. Varsinkin sitten semmoiset liikkumismuodot, jotka nostattaa kovasti sykettä, niin voi tosiaan vaikeuttaa sitä nukahtamista, eli olisiko sitten iltaisella parempi joku rauhallisempi ja kehoa rauhoittava liikuntamuoto. Jos olet oikein innokas itse liikkumaan, niin kuin aika moni esimerkiksi sydänyhdistysten aktiivitoimista on, niin mikä sen parempi kuin innostaa myös muita mukaan liikkumaan. Ja se voi tarkoittaa sitä, että kysyy naapuria mukaan kävelylenkille tai omaa perheenjäsentä tai sitten houkuttelee mukaan johonkin uuteen liikuntaharrastukseen, mikä on itselle tuottanut iloa. Eli sitä ilosanomaa saa kyllä jakaa eteenpäin. Merike, mulla tuli kysymys mieleen, että kun just tästä, että mihin ajankohtaan liikkuu ja miten se vaikuttaa nukahtamiseen, että varsinkin monissa tuollaisissa ryhmäliikunnoissa tai halleissa, missä pelataan mailapelejä, niin on aika vaikea joskus saada niitä aikoja. Ne ruuhka-ajat on, niin kuin ne parhaat ajat on niin varattuja, että jos nyt sun kohdalla on, tai jonkun kuulijan kohdalla on sellainen tilanne, että se on se vaikka squash tai sulkapallotunti loppuu 10 illalla, mutta se ei yhtään vaikuta siihen nukahtamiseen, niin eikö me kuitenkin sanota, että anna mennä vaan, että jos se tuntuu, että se ehdottomasti, on... se ei tosiaan kaikille vaikuta yhtä paljon ja elimistö voi mukautua siihen hyvinkin. Että. Ja sitten ottaa ehkä huomioon se, että jos seuraavan päivänä pystyisi vaikka menemään vähän myöhemmin töihin tai muuta, että ehdottomasti siis kannattaa hyödyntää ne mahdollisuudet, mitkä on. Joo, tässä on valtavia eroja. Jotkut vielä sitten puoliyön jälkeenkin vaan niin kuin elimistö käy niin vauhdikkaana, että ei millään sauneen päästä kiinni. Tämä on tosi paljon yksilöllisiä eroja. Kyllä. No niin, sitten liikunnan tehosta. Mitäs me oikein vinkkejä siihen annettaisiin? Joo, ollaan Annukan kanssa varmasti molemmat yhtä mieltä siitä, että ne omat kehon tuntemukset on ehkä tärkeimpiä määrittämään sitä liikunnan tehoa. Eli se, miltä se tuntuu. Ja olisikin aika hyvä, jos sitä oppisi jollain tavalla itse arvioimaan, että miltä kehossa tuntuu, että onko kävelylenkki just esimerkiksi sitä reipasta liikuntaa ja tuntuuko se hyvältä ja miltä kehossa tuntuu sitten, kun mennään vähän siihen rasittavampaan. Eli se oma arvio on kyllä kaikista tärkein. Ja sitten kun meillä tulee jotain, jos meillä tulee jotain toimintakyvyn rajoitteita tai muuta, niin me vähän tutustutaan siihen kehoon aina uudestaan, että miltä se liikunta nyt tuntuu. Ja siitä onkin hyvä muistaa, että kevyestä liikuskelusta niin me voidaan rasittaa sinne ihan rasittavampaan jopa urheiluun asti. Eli kaikki kelpaa, kaikki siltä väliltä, niin on hyvä, että on monenlaista, monen tehosta liikkumista. Ja liikuntaa on tosiaan hyvä lähteä aina niin kuin maltilla lisäämään ensin ehkä sitä aikaa ja
kestoa ja tiheyttä ja sitten myös sitä tehoa. On hyvä löytää itselle sopiva tahti liikkumisella ja tämäkin voi tosiaan ihan päivittäinkin vaihdella, että ottaa siinä ne omat kehon tuntemukset huomioon, että onko tänään vähän semmoinen rauhallisempi kävelylenkki, että miltä itsestä tuntuu. Hyvä on kuitenkin muistaa, että hengästyminen on hyväksi, eli sehän on hieno merkki, jos alkaa hengästymään liikkuessa, syke ehkä nousee, niin sitten me tiedetään tosiaan, että tämä on jo sitten vähän semmoista kuntoa kehittävää liikkumista, eli hengästymisessä ei ole mitään väärää tai haittaa, ja se onkin hyvä vähän opetella, että miltä se tuntuu, kun alkaa hengästyttämään. Eli semmoinen liikunta on meille kyllä oikein hyväksi, sitten sen kevyen lisäksi. Ja sitten välillä tosiaan me voidaan vähän haastaa itseään semmoisella sopivalla tasolla, eli jos ne kävelylenkit on alkanut sujumaan ja niitä tulee tehtyä säännöllisesti, niin sitten me voidaan vähän lähteä niin kuin lisäämään sitä vauhtia ja tämmöinen intervalliharjoittelu sopikin aika hyvin jonkun kävelylenkin yhteyteen, eli vähän rivakkaampaa askellusta tai jopa sitten hölkkää, jos se tuntuu hyvältä, niin yhden pylväsvälin verran. Tai sitten esimerkiksi pyöräillessä, niin vähän rivakammin mennään hetken aikaa, niin siinä jo sitten syke nousee vähän enemmän. Ja sitten taas jatketaan sitä rauhallista, niin silloin me ollaan tehty tämmöinen intervalliharjoitus. Sykettä voi kyllä seurata liikkumisen aikana ja nykyään siihen on paljon erilaisia mittareita ja älykelloja ja muita, joiden avulla sitä voi helpostikin niin kuin seurata. Mutta se on ihan, jos itse haluat, niin seuraa toki ja siinäkin voi nähdä sitten sitä liikunnan tehoa, kuinka rasittavaa se on, kuinka ylös syke nousee ja myös vähän sitä, että miten se palautuu se syketaso sitten liikkumisen jälkeen. Miten Sannukka, tuleeko sulla seurattua sykettä ja koetko itse sen hyödylliseksi? No joo, kyllä mä seuraan, mutta en mä ehkä tiedä, onko se niin hyödyllistä, mutta ihan hauskaa se on jossain määrin seurata. En mä sitä hirveästi seuraa, mutta joskus kun oikein näitä vauhdikkaita, näitä mailapelitunteja, niin mä ehkä katson, että jälkikäteen, että kuin ylös mä saan sen sykkeen, että mikä on se maksimisyke ollut mulla. Ihan huvikseni katon. Että ajattelen, että ihan kiva nähdä, mutta en mä oikeastaan sen enempää sitä seuraa, että enemmän mä seuraan jotain askelia ja askelten määrää kuin sykettä, mutta on sitä joskus ihan kiva katsella. Miten sulla, Merike, seuraatko sä sykettä? No mä seuraan kyllä enemmän kanssa niin kuin ehkä sitä määrää ja aikaa, että tuliko tehtyä tunnin hölkkälenkki vai oliko tänään vähän lyhkäsempi kävelylenkki, että mä tykkään siitä oikeastaan enemmän. Joo, ja nykyisinhän on paljon näitä älykellojakin, että, jotka niin kuin suuntaantavasti ranteestakin sitä sykettä mittaa. Et moni haluaisi mitata, mutta ei tykkää niistä rintakehän ympärimenevistä laitteista. Niin nämä on aika näppäriä nämä suuntaantavat älykellot, jotka mittaa ranteesta. Kyllä. Niin kuin sä, Merike, sanoit, niin ihan hyvin homma hoituu ilman sykkeen seurantaa. No niin, mitä sydänyhdistyksiä, millaisia liikuttajia ne on? No niin, kun me nähdään tosiaan tästä diasta, niin ensinnäkin sydänyhdistyksiä on ympäri Suomen niin paljon, noin 200, ja ne järjestää kaikki aika lailla niin kuin monipuolista liikuntaa. Ne on paikalliset sydänyhdistykset omalla paikkakunnallaan, niin järjestää esimerkiksi jumpparyhmiä, kuntosaliryhmiä, kuntosalivuoroja, missä voi omatoimisesti käydä harjoittelemassa esimerkiksi vertaisohjaajien vetäminen. Tai sitten on myös ihan erilaisia liikuntamuotoja, kuten joogaa, tanssia, erilaisia pallopelejä, vesijumppaa. Eli tässä näkyy jo ne kaikki ne eri liikuntamuodot, mitä äsken käytiin läpi, niin niitä myös sydänyhdistykset järjestävät. Ja aina kannattaa käydä kokeilemassa, että löytyisikö sydänyhdistysten järjestämistä ryhmistä joku itselle sopiva muoto. Aina voi käydä testaamassa. Ja meillä oli esimerkiksi tämmöinen sydänpetankue-tapahtuma pari viikkoa sitten toistamiseen. Ja se on kyllä semmoinen, missä kanssa kaikilla oli hymyhuulilla, varsinkin sit niillä, jotka sen pelin voitti, mutta sitten ohjaajat sanoivat, että tankiassa kaikki on voittajia, niin kyllä se tuntui jotenkin kivalta sen tapahtuman jälkeenkin, tuli oikein innostunut olo. Yli 10 000 liikkujaa näissä ryhmissä
sydänyhdistysten ryhmissä käy vuosittain, eli kyllä on monta liikkujaa jo tällä hetkelläkin mukana toiminnassa. Myös erilaisia liikuntatapahtumia järjestetään, näitä luontoliikuntatapahtumia meidänkin alueella kovasti toivottu ja niitä edelleen halutaan järjestää. Jos mietit, että mitä omalla alueella tapahtuu, niin sydan.fi-sivustolta mene kohtaan tule mukaan. Sieltä löytyy alueellinen ja paikallinen toiminta ja voi valita sitten sen alueen, missä itse asustaa, ja sitten sen sisältä vielä löytyy sitten ne paikalliset sydänyhdistykset ja niiden toimintatapahtumakalenterista esimerkiksi kannattaa käydä katsomassa. Niin, ja nyt päästiinkin jo loppusuoralle tätä luentoa, eli tosiaan nyt vietetään sydänviikkoa, se alkoi viime sunnuntaina ja se loppuu tämän viikon sunnuntaina. Ja toinen sivusto, mikä ehkä voisit ottaa talteen, niin on sydän.fi/sydänviikko. Ja sieltä löytyy ympäri Suomea tällä viikolla järjestettävistä liikuntatapahtumista tarkat tiedot. Ja me ihmeessä mukaan me ollaan kannustettu meidän yhdistyksiä frisbeegolfiin, porrasliikuntaan ja poluilla liikkumiseen. Vähän riippuen, mistä paikkakunnasta puhutaan, niin voi olla näitä liikuntamuotoja tai sitten jotain muita. Mutta ihan kaikki ovat tervetulleita näihin tapahtumiin mukaan. Ja nyt ollaan muutama sana sanottukin näistä sydänyhdistyksistä, että niin kuin Merike tuossa ihanasti vähän houkuttelitkin mukaan sinne sydänyhdistyksiin, niin olet tosiaan lämpimästi tervetullut ja voit mennä kokeilemaan ja ehkä sen kokeilun jälkeen sitten miettiä, että haluatko liittyä mukaan ja napata ne itsellesi houkuttelevat mahdollisuudet, toiminnat ja tapahtumat siellä sinua lähellä olevassa sydänyhdistyksessä, että sydän.fi/liity, sieltä voi helposti liittyä jäseneksi mukaan. Ja jos tämä sydänterveys kiinnostaa sinua erityisen paljon, totta kai se oma sydän on tosi tärkeä ja nyt saat ajatuksia, miten liikunnalla voit huolehtia omasta sydämestä, mutta jos ajattelet, että haluaisit vielä enemmän tukea tätä suomalaista sydäntyötä, eli meidän työtä sydänsairauksien ennaltaehkäisyssä, ja siinä, että kukaan Suomessa sairastunut, sydänsairauksiin sairastunut ei jäisi yksin, niin voit myös lahjoittaa meille tekstiviestillä tai mobiilepeillä tai sydän.fi/lahjota. Et ihan kaiken kokoiset lahjoitukset on meille tosi arvokkaita ja ollaan tosi iloisia niistä. Mutta nyt me päästiin hei loppuun. Me toivotetaan Meriken kanssa teille kaikille kuulijoille oikein hyvää sydänviikkoa ja nautitaan. Nyt on aika monella paikkaa Suomessa hyvä sää ja kevät on tässä kohdallaan ja nautitaan liikkumisesta. Ja ehkä tähän kiteyttäisin, että voisit vielä sen verran pysähtyä ja miettiä sitä omaa liikkumista ja omaa sydämen terveyttä, että miten paljon tulee sun liikuttua, jos sä koet, että sun pitäisi vähän lisätä sitä liikkumista, niin mieti sieltä helposta liikkeelle ja sen paikallaolon tauottamisesta ja sitä liikuskelusta ja sitten ehkä vähän sitä reippaasta liikkumisesta. Mutta niin kuin tuossa molempien meidän suilla taidettiin sanoa se, että oot vaan joustava ja armollinen ja kaivat ja muistelet niitä hyviä hetkiä, missä olet liikkunut ja niitä pieniäkin hetkiä, niin siitä on hyvä sitten jatkaa pienin askelin eteenpäin. Ja sitten jos sinulla vielä ei ole liikuntasäännön osa elämää, niin hyvin se voi tulla säännölliseksi osaksi sun elämää. Eli näillä sanoin mä ehkä toivottaisin teille kaikille tosiaan hyvää kevättä ja hyvää sydänviikkoa. Ja haluatko se Merike sanoa sitten vielä jotain kuulijoille? Muistakaa olla kiitollisia ihan pienestäkin liikkeestä ja siitä, miten hyvä se tekee meidän sydämelle. Kiitos kaikille ja oikein hyvää sydänviikkoa munkin puolesta. Kiitos. Hei hei. Hei hei. Hei hei.